Tervetuloa Kamusoon paliin jo toisen kellan. Tänään vieraanani on hyvin mielenkiintoisia kissoja. Tervetuloa showhuni Nöpö, Pinja, Sulo ja Seveli. Okei kissat, mites teillä on... Mikä se oli? Pallako taas? Muuten kissat, teillä on tosi hienot noi huivit. Mistä te olette oikein saanut ne? No, niillä on aika mielenkiintoinen tarina. Ai mielenkiintoinen. Voitteko kertoa lisää? No, vauva sitten pelasti meidän vanhan kissan hukkumiselta ja saimme nämä huivit häneltä palkinnoksi. Siitä lähtien olemme pitäneet niitä kaulassa. Vau! Olettepa te lohkeita pikkukissoja. Nyt voisimme mennä hiukan katselemaan, mitä tällä viikolla olen oikein puuhaillut. Kävin muun muassa Selenassa ja Ideapalkissa. Se oli tosi hauskaa. Nähdään näiden kuvien jälkeen. Ja ette muuten alvaa, kenet mä näin Selenassa. Juniolin Pekan! Se oli tosi hieno. Me vähän salakuvailtiin sitä. Se oli hauskaa. Joo, ja tässä on ne kuvat. Ja nauttikaa. Joo, mä tiedän, ne on vähän epäselviä, mutta tässä on oikea kuva Pekasta. Ja ne vanhat kuvat te muistattekin. Kyllä siinä on yhdennäköisyyttä. Moi YouTube! Minä ja mun omistajat, me ollaan lähes Ideapalkkiin. Tästä päivästä tulee tosi hauska. Moikka! Tervetuloa takaisin. Tauon aikana vieraatkin ovat vaihtuneet. Uudet vieraani Pipsu ja Popsu, tervetuloa! Moi! Tosi hauska olla täällä Kamushowssa. Minä vaaleampi karhu, niin minä olen Popsu. Ja minä olen Pipsu. Joo, eli totta tosiaankin. Tervetuloa vieraksi Kamushowhun. Taas se palla tuli. Voisiko se nyt jo heittää pois? Voi että minun Coca-Cola-pulkkinikin lensi. No nyt kun on saatu palla pois, niin voimme vihdoin jatkaa showta. Okei, eli vielä kerran tervetuloa Pipsu ja Popsu. Kiitos Kamu. Ja joo, mä tiedän, että toi palla voi välillä olla vähän älsyttävä, mutta kyllä se sitten siitä. Se on ihan mukava, kun sen oppii tuntemaan. Joo, palla on välillä vähän lasittava, mutta kyllä se on ihan mukava sit, kun se vähän lauhoittuu. Tässä olikin siis jo tämänkeltainen Kamushow. Kiitos seurasta ja liity taas ensi kerralla. Ja muistaisitko seurata minua Twitterissä ja tykätä minusta Facebookissa. Linkit näet tuosta alhaalta. Heippa! Kiitos myös oikein paljon mun tämänkeltaisille vieraille, Pompeille, Pollallekin ja pikkukissoille. Te olitte tosi hyviä vieraita ja Palla, joo. Okei, mut vielä kerran. Hauskaa illan jatkoa, moikka!